No niin, tässä me kuvaillaan taas surfeita. Tutut äänet. No niin, surfeita. Oh my god, Dyar. Mitä? Mulla on 5. Mulla on 6 moraa. No niin, me ollaan nyt pelaamassa surfeita. Se on mun äiti. Kato, tuli munkaan linjoille. Pelaan sitä vasta. Se on surkea. Mä voitan sen heti, kun sillä on 500 tätä semmoista. Ei oo enää 500. Aha, no niin. Mä pelasin sille eilen. Ja mä oon johdolla. Ootko hiljaa? Niin saatiin 2. Tuossa mun fase käyttää niin vähän siistiä, kun mä oon ehkä... Kato, mulla näyttää. 7. Ei tonne. Kyllä se sit tonne. Tai 6 tai 7 tai 6. Onks mä sua paremmin pelaan tätä peliä? Nyt turpa kiinni. Mua ei kiinnosta mitään surveita. Kato. 97. Sä oot häksännyt. En oo. Ootas hetkinen. Mä oon pelannut tämän kauan aikaa tässä. Toi on muka saanut Miikan enka. Miika pelasi tätä. Miika pelasi tätä mulle. Niin. Sori, mä vaan vähän juttelin noitten. 1600 miljoonaa. Sama kuin Miikalla. Sä voit katsoa sinun omastas. Sä katsotte omasta tuosastas. Sä näet sen omasta tuosasta. Mä oon toisiksi paras sun. Ei sulla ole sika huono enkka. Ei, toi on vielä mun enkkaa. Sulla on tän heijatte. Se on tämän. Jori, tääkin on kaikki meillä dubetta joittaa. Kuvaan tuossa puhelimella ohjelma kuoli. Vitsi, miten hyvät maalit. Ja voitettiin taas. Niin kuin Miika pelasi sen kerran mulle. Mäkin pyydän siltä. Mitä helvettiä? Niin, Ekana. Niin onkin. mä en oo X, ei vaan. Mä oon itse pelannut tätä aika paljon. Kun veli Mikael pelasi tätä mulle pikkusen vaan. Oikeesti, onks niin vaikeeta olla vähän aikaa hiljaa? No arvaa onko. Ja täällä on hieno tää tausta. Ne vaihtuu joka vuosi. Kato. 1650 sama kuin Miikalla. Kato, Atte, kato. Niin se on sama kuin Miikalla, kun iskä veti sen sulle. No eihän mä itse Eli sä vetänyt. kysyit siikossa, koska sä oot niin noma. Ja kun sä oot pelannut sen puhelimella sitä. Miikan puhelimella. Ai joo. En oo. Hävinnyt. Se on venyttänyt sen Miikan puhelimella. Mä en usko. Mulla on iskan Facebook. Ei oo häkännyt sitä tietysti. En oo. Pelasin Yritän Max voittaa, mut. Voin mä yritän. Superankka siis. Superankka yritän voittaa, mut. Mä nyt. Onko sulla siinä tapetussa surfeissa? Ei oo, kun mulla on se kännykässä. Nyt oikein mä oon sanonut, mä oon toisiksi paras tällä hetkellä mun kännykässä. No en maailmaan, vaan mä oon Miikan Facebookilla. No ei se auta mitään, kun et saa mua niin kuin tässä tavallaan paremmin. Voitte tehdä omaa Facebook. Kun mä hei. Ei kun en mä saa. Mä voin tehdä sun. Ei se voi tehdä, mut kun mä en saa tajua. Se kannattaa olla jo. Kun se on dupe, niin sulla pitäisi olla se. Niin, et löytäis, mistä sut löytää. Mulla on Insta, Twitter, Snapchat ja nyt lopetaa, älä jaksa. Oot varmaan jo Whatsappia. On mulla WhatsApp. Hyvä idea muuten. Niinpä ei oo varmaan WhatsAppi. Lähdekö sä huomenna Espooseen? Koska sä lähdet? Mä oon sanonut jo, onks teillä oikeesti mieltä? Paitsi jos mä alan sua autoja sua vastaan, niin lähdekö sä sitten? Ootko
sairaus, kun te ette muista mitään. Ei kuule oo. Eelilla. Eihän. ADHD. Ei oo enää. Ai ei oo enää. Jos Niin. se tulee sulle, niin se on sun koko loppuelämän. Ei oo. On. Ootko ihan Kyllä varma? tiedä yhtään Siis mitään. Onko sä oikeesti Lapsillakin on. Ei oo. Oh. Ei. Viitis sama. Ei ole. Kenellä? Mulla. ADHD. Vaustas sama. Mut kysy keneltä vaan mun. Onko sun isältäs? Niin. Oi, on sulla ihan vaan. Ei oo. Älä viiti väittää vaan. Turpa kiinni sinä siinä. Mä kerron sun isälle, että sä potkit mua. Mä kerron, että te ärsytätte mua. Mä kerron, että sä jäädytät mua. Niin mäkin voin kertoa, että sä ärsytät mua. Jäädytät mua. Miksi sä puhut? Niin mä yritän sua tosi oudolla tavalla. Puhun, niin kaikki ärsyttää sua. Kovaa ärsyttää Joo, sua. niin vaan. Koska mä en. Ai mä pidän bileet, että mä osaan ärsyttää sillä tavalla, että mä sanon vaikka sanan M. Vaikka se ei oo sana vaan kirjain. Miksi mä olin niin jo hyvä äsken? Kiss lauta! Mä olin lautojakin, mä tarttisin aika paljon. Niiskin. Mä toisin, että kaikki monit aiemmat oli mainos. Mennään 10 000 euroa nyt. Kato! Nyt menee 10 000 euroa. Nyt menee Miikaron Ilkka rikki. Mun kiekka. Ei mene. Mä vedän sen. Tuli sieltä semmonen. Ei me mitenkään muneen. AK4. 2 euroa. On se. Varma. Mikä ton pelin nimi on? Päijä surfeis vai? Mitä? Päijä surfeis. Garan. Surfeis. Voin kai vielä yhden skinin laittaa. Mulla on sama. Niin, kannattaa väittää. No niin, jatketaan. Näköjään mulla on mennyt mainosta. Mulla ei muuta häkkiä äkkiä päälläkin nyt. Jos kato, hei Atte, mulla on vieläkin kato johdolla. Ai mut tuolla pitää olla vieläkin. Vähän leuhkin. Atte, onko se niinku, miksi saatatte tuolla vasta? Missä? Sä oot niinku tuolla 800 800 äitien kaa 531. Hirveet natinut. Kato Elinan Eekka. Kenen Elina? Tuo 23 190. Mitä? Aika paljon mua. Me Ei- voitettiin. Sä et tän ois listoilla, kun sulle fase. Mä en puhu tästä Subway-surfista. Tai joku. Ja mulla on iso pepa. 13. Kohta alkaa. Mitä sisäs näkee ton video? No sit se on vähän niinku ihan sama. Jos siinä on jotain semmoista. No ei siinä oo mitään. Jos tuleekin yhtäkkiä. Ne naiset siellä maksaa. Häh? Jos ne naiset siellä Espoossa. Niin muuten. Pärjääks ne, kun sä, jos sun kainalossa? Mites niillä menee? Joka päivä vähän tehdä tällaista. Älä jaa. Jätkö yöllä vähän? tekee aina noin nussia. Jätkö yöllä mennä vähän? Pommiin. Eikö sä antanut pitkäaikaisille vähän etumatkaa? Se on vielä antanut sille etumatkaa. Mä annoin viimeksi eilen mun muijalle Ne etumatkaa. naiset siellä Espoossa. Ei ollu eilen. Oli mä aamulla. Aamulla. Miten ne naiset siellä Espoossa? Häh? Miten ne naiset siellä Espoossa? Mä kävin vähän. Ne naiset siellä Espoossa. No niinku ihan Ne kaikki. pärjää, kun ne ei oo sun kainalossa.
Ei se, että sulla on hauskat jutut nyt. Oikeesti. Kohta Atte hakkaa, mutta... Paljon meillä on Sulla maa. antaa niille etumatkaa. Pitäisikö sun pikkusen ottaa Vai eikö ne pärjää ilman? Onko se pitkä aikaa niitä vähän? 142, mitä Tää tulee kyllä tupea. Tää on niin hauska video tulee tästäkin. Koska sä näit niitä viimeksi? Onko sulla edes asetta? Tässä välissä kannattaa Onko sulla ase? Onko sulla edes paksu asetta? Onko sulla edes asetta? Hei, ei oo. Mulla on ase. Pitkä mies, haista pitkä mies. Pitkä mies. Mitäs niiden naiset siellä Espoossa? Oo, miten siellä menee, kun siellä vähän... Tappamaan niitä. Tää on ihan rennouttavaa muuten tää. Eikö mennä tappaa niitä? Tappaamaan niitä? Tappaamaan ja sitten kun tavataan, niin sitten tapetaan. Okei, se meneekin niin Espoossa. Ei, mitä ihmettä, Juini. Mitä sinne sun tyttöystävällä menee siellä? Mulla on tyttöystävä. Mulla. No wow, pidä pileet. Niin mä pidänkin. Hei. Joo. Mä pidän piileet. Pidä sen kanssa semmoiset bileet. Miksi mun nyt senkaan pitäisi bileitä? Ja jattikaa edes terkkua mun tyttöystävää. Leutsu voi. Hei. Hei, otappa. Miten ärsyttävä mainos. Mä näytän sulle koitin Instasta tämän kuvan, se on mun tyttöystävä. Okei. Mitäköhän se miettii? Jööt, pidä pilleet! Mitä? Se onkin joku käsinukke. Käsinukke. No ihan. Toi ehkä se ruutu on tossa. Mikä? Toi ehkä sun ruutu. Aika. Ehkä sun. En mä kerro mikä se. Sori, mä joudun lopettaa video. Tää hei.